Hyvää iltaa. Tervetuloa meidän Suomen tunnille. Olen Lingvacenterin opettaja ja tänään meidän teema on ihminen. Katso meidän esitys ja sanokaa perässä. Suu. Silmä. Nenä. Korva. Kaula. Hiukset. Parta, viikset, käsi, selkä, jalka, kyynärpää. Sinulla on pää kipeä. У тебя болит голова. Minulla on korva kipeä. У меня болит ухо. Hänellä on selkä kipeä. У него болит спина. Marjalla on jalka kipeä. У Марии болит нога. Jessellä on parta. У Jesse борода. Minkä väriset silmät suomalaisilla on? Какого цвета глаза у финнов? Minkä väriset silmät espanjalaisilla on? Какого цвета глаза у испанцев? Minkä väriset sinun silmät ovat? Какого цвета твои глаза? Pää. Olkapää. Rinta. Vyötärö. Vatsa. Polvi. Nilkka. Ranne. Sormet. Reisi. Kantapää. Varvas. Tsemppiä kaikille ja opiskele suomea Lingvacenterin kanssa. Moi moi!